Hyvää päivää, sinä taidatkin ihmetellä, että onko Hurhurtemes osa Illuminatia. No, minä osaan selittää kaiken. Toisin kuin nämä säälittävät pellet. No niin, siirrytäänpäs yksityiskohtiin. Videossa Zone VP on Illuminati. Hurhurtemes soittaa Markolle. On siis kysyttävä apua Markolta. Moi, Marko täällä. Terve Marko. Jotta saisi apua mysteerin ratkomiseen, Marko alkoi tosin kertomaan faktoja Hurhurtemesista, mutta sitten Hurhurtemes painoi vahingossa punaista luuria. Marko kertoi, että sanassa Hur on 3 kirjainta. Tiedätkö, missä geometrisessä kuviossa on 3 sivua? Minä en, eli tutkitaanpas muita vihjeitä Hurhurtemesin videoista. Hurhurtemesin Room Tour-videossa Hurhurtemes esittelee huonettaan esiteltyään huonettaan tarpeeksi kauan. Hän näyttää yhden laatikon sisällä. Täältä löytyy. Herran Jumala! Tämän ei kuulu olla täällä. Sitten täältäkin löytyy kaikkea jännittävää, kyllä. Näetkö tuon? Katsotaan se vielä kerran. Täältä löytyy. Herran Jumala! Tämän ei kuulu olla täällä. Sitten täältäkin löytyy kaikkea jännittävää, kyllä. Aivan. Oranssit aurinkolasit. Oranssi. Appelsiini on oranssi. Appelsiini on hedelmä. Puussa kasvaa hedelmiä. Puu. Risu. Muutama. Ja muutama risu! Muutamalla tarkoitetaan yleensä yli 3 asiaa. 3. Kolmio. Tiedätkö, mikä muu on kolmio? Aivan Illuminati. Mutta lasketaanpas vielä. 3 miinus 3 on yhtä kuin 0. Kun käännämme numeroa 0 saamme. Aivan. Olen tullut siihen johtopäätökseen, että Hurhurtemes on Illuminati Konirmen. Toivon, että jaatte videon Hurhurtemesille ja kerrotte hänelle, että hän on yltäpäältä vadelmasopassa.